Nyt on tiistai 9. heinäkuuta. Eilen maanantaina en kuvannutkaan mitään tämmöistä kameralle juttelua. Muuta kyllä kuvasin ja ne on tuossa varmaan ollut. Eilen retkeiltiin Juukaan. Täytyy aina miettiä, että miten se taipuu. Oltiin Juuassa ja retkeiltiin Juukaan. Käytiin katselemaan sitä vanhaa osaa kunnasta, niin sanottu Puhujuuka. Tosi kauniita vanhoja taloja ja missä on ollut kaiken näköistä toimintaa, paljon kauppoja ja muita. Ja nytten, no, osassa on toimintaa ja osaan ilmeisesti koitetaan saada jotain matkailutoimintaa. Mutta tosi nättiä se Puhujuuan alue. Käytiin siinä kahvilla, oli kiva kahvila. Sen yhteydessä oli kaikkea muutakin, oli muun muassa kirpputori, yhden mekon löysin kirpputorilta. Ja mitä siinä oli samassa, sellaista lahjatavara, sisustusliike ja eläintarvikeliike, tämmöinen monta asiaa yhdessä. Ja sitten ajeltiin sinne vähän pidemmälle Paalasmaan, tai Paalasmaa on se saari, mutta siellä on muun muassa leirintäalue. Että siinä nyt käytiin pyörähtämässä ja katseltiin maisemia ja sinne on lossimatka, niin tuli tämmöinen yksi vesireittikin tähän matkalle. Ja sitten mulla oli varmaan videopätkä tai kuva, missä näkyy sellainen muistomerkki, että siellä on paha veneonnettomuus, oliko 59, missä on tämän kyläyhteisön nuoria kuollut monta, niin siitä oli muistomerkki, niin se käytiin katsomassa. Ja sitten ajeltiin takaisin sieltä Pielisen, kai se nyt Pielinen on, joo, toiselta puolelta. Ei nyt ehditty sinne Kolille, mikä oli suunnitelmissa, mutta pysähdyttiin. No ensinnäkin oli semmoinen kivikeskus, eli näiden tulikivi, mitä on takkoja ja mitä muuta, niin vähän kuin sen ympärille rakennettu, että siellä oli sellainen pieni museorakennus, sitten oli tämmöinen polku, minkä varrella oli historiallisia juttuja, mä en sitä käynyt, mutta kun katsoin ihan sen polun alkupään, ja muutenkin oli osittain semmoisia niitä vanhoja rakennuksia, sitten oli uudet isot rakennukset, missä oli taas kahvila, ravintolaa ja oli muita yrityksiäkin, ja matkailuneuvontaa ja tämmöistä, ja kaikki penkit oli veistetty kivestä, lasten leikkipaikalla oli kiviset eläinhahmot ja muutenkin, että sitten kivestä tehty kaikenlaista. Se oli aika jännä paikka. Et tavallaan jos olisi tiennyt, että siellä on semmoinen, niin ehkä olisi katsonut vähän tarkemmin ja varannut vähän enemmän aikaa siihen. Et meillä ei ihan kauheasti siinä kohtaa ollut aikaa ja oli vähän nälkä, mutta siellä se kahvilaravintola oli pian menossa kiinni, niin ei siihen sitten voitu jäädä, niin ajeltiin sitten vielä Kolinporttiin, mikä on tämmöinen, no, huoltoasema, minkä yhteyteen on taas tullut kaikkea muuta, että sielläkin oli vaikka mitä myynnissä. Ja siinä sitten syötiin, siellä sattui olemaan vielä lounastarjolla, niin syötiin sitten tämmöinen aika perinteinen kotiruokalounas, ja se oli siinä kohtaa ihan hyvä. Mutta hassu paikka sekin, että siinä on tosiaan se huoltoasema, sen yhteydessä ravintola, mistä sai monenlaista. Sitten on ihan ruokakauppa, sitten on semmoinen kauppa, missä on kaikkea mahdollista ja makeistukun myyntipiste. Ja sitten siellä ihan perällä mä kattelin, että kun se oviaukko, sen yläpuolella lukee pub, niin oli pakko käydä kurkkaamassa, että siellä oli semmoinen tosi pieni huone. Ei montaa pöytää mahtunut, mutta siellä oli myös semmoinen baaritiskin pätkä, että paikkakunnan baari siinä samassa. Ja sieltä sitten mentiin mun poikaa vastaan, joka tuli tänne myöskin. Ajeltiin Joensuuhun, pysähdyttiin vielä yhdessä kohtaa siinä, missä on joskus ollut joku grillikioski, mutta sitä ei ollut enää mitään toimintaa siinä, mutta pysähdyttiin nyt, kun oli aikaa, niin hetki aloiteltiin vielä siinä. Ja tosiaan haettiin mun poika juna-asemalta Joensuusta. Hän tuli tänne vähän hommiin. Hän on tuolla mun miesystävän vanhemmilla nyt muutaman viikon kesätöissä. Ja no, hänen kanssa käytiin kaupassa ja ajeltiin sitten sieltä tänne mökille. Ja
mitäs me siinä tehtiin. Ei kauheasti sitten enää ennätetty siinä, sauna toki lämmitettiin illalla. Ja tänään oli aika hidas aamu, sitten lähdettiin Joensuuhun syömään kevyttä lounasta, tapaan meidän yhtä kaveria. Mä en jostain syystä huomannut ottaa mitään kuvia siinä. Oltiin jokiasemalla, mikä on siellä rannalla, Pielisjoen suulla. Ja tosi nätti paikka, mutta mä en tiedä miksi. Mulla ei tullut vaan otettua kameraa esiin. Ja käytiin taas kahupassa ja kirpparilla. Käytiin tuossa kyläkirpparilla, jotain pientä sieltä löytyi. Ei nyt kauheasti mitään, ei mitään käsitöihin liittyvää. Ja sitten pattiin mun poikakyytiin. Tultiin tänne mökille. Meillä piti tulla jo vähän aikaisemmin yhden kaverin, hänen poikansa kanssa, mutta vähän suunnitelmat muuttui ja kaveri tulikin veljensä kanssa. Ja sitten ollaan pelailtu petankkia ja nyt pojat meni saunomaan ja mulla on vähän aikaa tässä ja sitten mä käyn saunassa ja osa pojista lähtee, aikuisia miehiä nämä nyt on, niin osa lähtee kalaan vielä, koska on tyyntynyt ja pääsee kalaan vihdoinkin. Ja me valmistaudutaan sitten illan jalkapallopeliin. Vähän ostettiin jotain teemaruokaa. Lähinnä nyt taisi jäädä siihen, että mulla on semmonen joku espanjalainen juoma. Okei, en tiedä mikä se on, mutta joku. Ja sitten ostettiin yksi ranskalainen juusto, niin siinä on nyt meidän pelinaposteltavat tälle illalle. Mutta mä voisin nyt näyttää yhden käsityön, mikä on valmistunut, ja sitten kaksi uutta kesken erästä, mitä en ole aikaisemmin näyttänyt. Valmistunut on sitomyssy. Tämä on sitä Katia Concept by Katia lankaa, missä oli muistaakseni silkkiä ja villaa. Mä tein jo yhden sitomyssyn tästä ja tää on lähes samalla lailla tehty, mutta sitä kun näytin, niin sanoin, että kun siinä oli tehty kierrätyillä silmukoilla tää resori, että mä en jaksa toista tehdä niillä, niin tein ihan tavallista kaksoikeinkasnurin resoria. Tän nimi on Hazelnut Hat, Ravelryssä maksullinen ohje. Ja mulla oli tätä lankaa yksi jämä, siitä ekasta piposta jäänyt. Tein resoria niin kauan kuin sitä riitti, ja sitten otin täysinäisen kerän, mistä meni noin puolet tähän loppuosaan. Ja vielä en ole punninnut tätä, mutta semmoinen noin 35-40 grammaa tähän on mennyt lankaa. Ja tehty kolmosen ja nelosen pyöräpuikoilla. Ja sitten kun tästä vielä jäi lankaa, niin ajattelin, että neulon sen nyt pois. Mutta tätä on puolet kerästä jäljellä, ei riitä kokonaiseen myssyyn. Niin otin tämän papyruslangan Fibranaturan lanka, mikä on puuvillaa ja silkkiä. Tämän näköinen vyöte, tätä ostin siis jolle festareiden aikaan Jyväskylästä neuloosista 3 kerää, koska halvalla sai. Ja ajattelin, että teen näistä sytomyssyjä. Niin ajattelin, että teen nyt tähän, että saan tämän käytettyä. Niin teen ensin resorin tällä papyruslangalla ja sitten teen myssyosaa. Tai sitä varsinaista myssyosaa tällä niin pitkään kuin tämä riittää. Mutta tämän pitäisi riittää ihan hyvin tuohon myssyosaan, koska tässä on nyt puolet käytetty tuohon myssyosaan. Ja tässä voin tietysti tehdä resorista vielä vähän pidemmän. Mutta joo, se on aloitettu nyt tänään. Mä ajattelin, että tämä on tämmöinen, mitä pystyn neulon autossakin. Ja sitten neulefestareita varten aloitinko siinä neulefestareilla. Huivin lanka on Alice Angora Gold, tämmönen ruskea sävyinen, missä on vähän kimallusta. Se sieltä välillä näkyy.
Ja tää nyt keskellä kerrosta, niin on vähän hankala näyttää ja on viimeisessä sileessä osuudessa. Mutta tämä on siis tällä mun omalla Leislere-ohjeella sillä teen. Ja no, tämä nyt tosiaan vähän hankala näyttää, mutta ei ole paljon jäljellä tätä varsinaista huiviosuutta, mutta sitten tähän tulee se reunaröyhelö, jonka neulominen kestää pitkään. Mutta katsotaan, missä kohtaa me on. Pari kerrosta vielä tulee tähän sileeseen osuuteen ja sitten alkaa se röyhelöosuus. Niin nämä on nyt semmoiset uudet keskeneräiset ja sitten mulla on ne jämälankasukat kesken. Mitä näytin jo aikaisemmin, niitä tuossa äsken just vähän neuloin. Ja muita kesken ei ole mulla ne omat ohkaiset sukat. Niitä en ole vielä ottanutkaan esiin. Mutta tänään toivottavasti peliä katsoessa saan neulottua. Mulla on nyt ollut mukana joku neule, kun ollaan tuolla ajeltu autolla vähän pidempää matkaa. Mä en heti tuossa mökkitiellä ala neuloa, koska on nyt sen verran pieni ja mutkainen tie, että mä en siinä halua neuloa, että sitten kun päästään tuonne vähän isommalle asfaltoidulle tielle, niin siellä voi sitten neuloakin. Et eilen tuli aika paljon istuttua autossa, et sitten kun vielä ensin ajeltiin sinne Juukaan ja siellä sitten käytiin vielä tosiaan siellä Paalasmaan saaressa, niin siinä tuli istuttua autossa, mutta en mitenkään aktiivisesti neulonut, että välillä piti sitten kumminkin katsoa kartasta jotakin ja lähinnä naputella navigaattorin osoitteita ja sen semmoista, niin ihan kauhean aktiivisesti en neulonut. Mutta koitan pitää nyt mukana koko ajan tuota käsityötä, että tulisi myös neulottua. Ja mitäs muuta? Huomisellekin on vähän ohjelmaa. Katsotaan, jos huomenna ehittäisi katsoa joku Joensuun kirpputori ja huomennakin on sitten illalla taas jalkapalloa. Silloin on Englanti-Hollanti-peli. Ja käydään... Tämä alkaa taas haukotuttaa, kun kuvaan. Käydään sitten taas huomennakin nähdään yksi meidän kaveri siinä Joensuussa päivällä. Ja sitten pitää vähitellen alkaa varautumaan, valmistautumaan Ilosaarirokkiin. No, ollaan sen verran valmistauduttu, että etsittiin Spotifysta valmissoittolista, missä on kaikkia Ilosaarirokissa esiintyviä niin heidän biisejänsä. Sitä ollaan nyt jonkun verran tänään kuunneltu. Tuntuu, että aika harvaa artistia tunnistaa. Siellä toki on paljon niitä uudempia artisteja ja kiva, että on. Mutta aika lailla on pitänyt tarkistaa välillä, että kukas tämä onkaan, että kun ei tunnista. Ja katsotaan, mitä muuta tässä ennen Ilosaarirokkia tulee tehtyä. On kaikenmoista suunnitelmaa, olisi Petankin viikkokisoja Kontiolahdella, olisi mahdollisuus mennä kattoon pesäpalloa, vieläpä paikallispeli, niin Joma Kipa, eli Joensuun Maila vastaan Kiteen pallo. Se olisi ihan Joensuussa ja sinne pääsisi festareiden rannekkeella puoleen hintaa. Kesäteatteria ollaan suunniteltu. Tänäänkin olisi ollut mahdollisuus lähteä mun miehen vanhempien kanssa kesäteatteriin, mutta ei nyt sitten lähetty. Ehkä mennään sinne sitten myöhemmin. Ja joo, katsotaan. Sitäkään ei vielä tiedetä, että ketä meidän kavereita tulee Ilosaarirokkiin. Siis tiedetään, että kenellä on liput valmiina, mutta sitten tuleeko he tänne välillä mökille meidän kanssa. Ja sitten on semmoisia, jotka saattaa tulla muuten vaan, vaikka olisi lippuja Ilosaarirokkiin, niin saattavat tulla sitten muuten vaan mökkelemään meidän kanssa. Tai yksi meidän ystäväpariskunta ehkä tulee sitten vasta Ilosaarirokin jälkeen. Että suunnitelmat tässä nyt vielä elää, mutta tällä kertaa se ei häiritse mua. Välillä mua häiritsee, jos kauheasti suunnitelmat muuttuu, mutta tällä kertaa mua ei edes häiritse, että nämä suunnitelmat nyt on vähän tämmöisiä, että kunhan mä pääsen sinne Ilosaarirokkiin ja välillä saan olla mökillä, niin ei haittaa ollenkaan.
Ja et ei ole myöskään semmoista, että haluaisi kauheasti yksikseni olla mökillä. Et ei ainakaan vielä. Voi olla, että jos tässä nyt on kovin sosiaalista tämä viikko, että ensi viikolla haluaisit olla vähän enemmän rauhassa, mutta ainakaan vielä ei tunnu siltä, että haluaisin kauheasti yksikseni täällä rentoutua. Ja toki mä nyt saan omaa aikaa aina välillä täällä, ettei se siitä ole kiinni. Ja jos kovasti kyllästyttää muut ihmiset, niin täällä nyt pääsee johonkin vielä pakoon, niin omaan rauhaansa. Mutta mä en kuvaa nyt enempää. Toivottavasti muistan huomenna kuvailla jotakin ja toivottavasti huomenna on jotain kivaa kuvattavaa. Keskiviikko 10. heinäkuuta. Ollaan jo illassa. Kello on suurin piirtein 9. Tulin tähän pihalle kuvaamaan, kun ajattelin, että tässä riittää valoa ja olisi rauhallista. Mutta ei täällä ole kovin rauhallista, koska naapurimökille on tullut ihmisiä ja he menee tuolla suplaudoilla ja moottoriveneellä ja muutenkin kuuluu ääniä. Mutta kuvaan nyt äkkiä tässä jotakin ja itikoitakin on sen verran, että kohta alkaa ne häiritsee. Tänään käytiin Joensuussa parillakin kirpparilla. Itse asiassa kummallakaan ei ole käyty aikaisemmin, eli kaksi meille uutta kirpparia. Ostinkohan me toiselta yhden kirjan, toiselta ei löytynyt mitään. Mutta sitten käytiin Joensuun keskustassa, käytiin katsomassa vähän torilla ja sitten käytiin taitokorttelissa. Ja sitten käytiin siinä syömässä konttiravintola Mortonissa, en ole aikaisemmin käynyt. Sitä on moni suositellut ja oli kyllä ihan hyvät burgerit ja kiva paikka siinä Pielisjoen rannalla. Mutta taitokorttelissa kävin tietysti kuitukeijussa. Vilkasin myöskin taitokeskuksen langat, mutta kuitukeijusta löysin lankaa. En tiedä miten hyvin näkyy. Tuntuu, että värit ei toistu ihan täydellisesti. Aika hyvin. Mutta tämä on siis tämmöistä pastellisateenkaarilankaa, missä on kimalletta. Mä katsoin näitä Opalin Pretty-lankoja silloin ennen joulua kuitukeijussa. Ostin silloin semmoisen, missä oli sitä käärien vihreätä ja vähän ihan tummaa violettia ja tumman harmaata. Tein siitä tässä keväällä itselleni sukat. Ja silloinkin siellä oli joku tämmöinen sateenkaarikirjava kimallelanka, mutta se ei ollut mun mielestä ihan täydellinen, mä pitkään mietin, että onko sen. Mutta nyt oli useampi tämmöinen sateenkaarilanka. Ja tää oli justen värinen sateenkaari, mitä mä oon halunnut. Että vähän tämmönen pastellinen. Ja sitten kun tässä oli tää kimalle, niin pitihän tää ostaa. Vaikka mä ostin yhden pastellisateenkaarilangan jo Jyväskylästä Neuloosista. Mutta tästä tulee siis mulle itselleni tietysti ensimmäisenä sukat. Ja katsotaan sitten, että ketkä kaikki muut saa tästä sukkia. Mutta tämmöistä olin etsinyt. Edelleen järkiostos, koska tämmöistä on etsinyt. Ei pastellisateenkaarisukkia voi olla liikaa. Ja tämä oli vaan niin ihana. Ja kuitukeijussa oli Marja töissä, eli Puikot viuhuu podcastin Marja, joka siellä on nykyisin toisena. Näin myös tämän kuitukeijun
perustajan siinä. Mutta Marian kanssa ehdin vähän jutteleen, koska neulefestareilla ei ehditty jutteleen. Näin hänet siellä jossain kaukana menevän, mutta ei ehditty siellä jutteleen, niin nyt sitten ehdittiin hetki juttelemaan. Mutta nyt me ollaan kiire saunahan. Katsotaan, jos illalla on rauhallista, niin kuvaanko vielä jotain, mutta luultavasti en, koska se olisi lähinnä maisemaan kuvaamista. Ja, ei nyt ole mitään erityistä kerrottavaa. Koitan alkaa tänään editoimaan. Huomenna pitäisi olla ihan hyvin aikaa editoida, niin ajattelin, että tämä lomablogin kolmas osa on nyt nämä 3 päivää. Ja sitten aloitan huomenna kuvaan uutta, että siinä on 1 mökkipäivä ja sitten on sitä Ilosaari-rokkia, koska siinä rokin aikana en varmaan ihan kauheasti saa kuvattua. Meillä on edelleen epäselvää, ketä meidän kavereita on tällä rokin aikana, onko täällä jotain meidän kavereita. Mutta varsinkin sitten, jos täällä on mökillä meidän kavereita, niin sitten en ainakaan saa oikein kuvattua tämmöistä kameralle puhumista ja käsitöiden esittelyä. No, ehkä se selviää tässä, ketä meitä on, mutta ainakin siis on parikin meidän ystävää, jotka asuvat muualla Suomessa nyt tulossa rokkiviikon lopuksi Joensuuhun, niin eiköhän me jossain heitä nähdä. Mutta luultavasti siis lopettelen tämän lomavlogin 3. osan tähän. Kiva, kun olet katsonut tämän ja tuu katsomaan taas seuraaviakin.